Oikein loistavaa päivää juuri sinulle siellä arvon katselija. Tervetuloa Merkkarin pelailujen pariin. Mun nimi on Merkuri ja tänään pelaillaan pitkästä aikaa Resident Evil 2. Tai remakeä. Resident Evil 2. On taas aamu ennen töitä. Tässä koitan vähän saada aikaiseksi jotain. Pitkä tauko taas tosiaan tästä pelistä ollut. Kaikennäköistä muuta sellaista. Ja tää vähän niinku unohtui tänne taustalle. Niin mä ajattelin, että hoidetaan tää alta pois. Vähän sellainen snadisti flunssanen olo. Ollut tässä pitkään, ja tuo viime viikonloppu meni siis ihan puhtaasti tota, niin pääkivussa. Ja mulla on tälläkin hetkellä pääkipää. Mulla on pitkäaikainen pääkipu menossa, mikä vähän silleen huolettaa, mutta tota, ei anneta se häiritä elämää. Ja pieni sellainen tekninen ilmoitus tähän väliin. Varmasti tästä päivästä lähtien mun kaikki videot YouTubessa tulee olemaan 2K-resoluutiolla. Wow. Pientä upgradea siihen suuntaan. Video itsessään tulee edelleen olemaan 1080p. Mä nauhoitan nää edelleen 1080p ja tähän asti mä oon nauhoittanut tai uppinut kaikki YouTubeen raakaversiona. Mutta koska esimerkiksi tuossa Dark Souls-pelailussa mulla varmasti tulee tapahtumaan sellaisia juttuja, että kaikki bossit esimerkiksi ei mene ykkösellä, joten mä joudun varmaan editoimaan ja renderoimaan niitä, niin mä ajattelen, että silleen niin kuin yhtenäisyyden vuoksi niin mä voisin sitten niin kuin pysyä sen laatu sellaisena samana ja tasaisena. Videolaatu. Mun omasta laadusta ei sitä voi taata. Mutta videolaatu pysyisi sellaisena niin kuin tasaisena ja samana, niin renderöin kaikki. Ja koska YouTube tunnetusti vähän kiusaa aina tuon laadun kanssa, siitä ei tule niin hirveän hyvää, niin rupesin nyt ajattelin, että käyttää tätä tunnettua kikkaa. Eli video tavallaan edelleen nauhoitetaan 1080p, mutta koska mä renderöin sen 2K:hon, ja mä saan sitä kautta ladattua sen YouTubeen, niin mä saan myös paremmat bitrateit YouTubessa käyttöön. Joten videot edelleen on 1080p, niissä tulee näkymään kuitenkin se vaihtoehto YouTubessa, että 2K:na saa katsoa, ja ne on itse asiassa paremman näköisiä, koska bitrate on niissä parempi, silloin YouTube antaa niillä enempi bitrateia, niin ehkä sellainen suttaantuminen sun muu sieltä sitten pikkasen poistuu videoista. Mut joo, me viime kerralla jäätiin Leonilla tänne viemäriin. Sen mä niinku muistan. Muuta mä en valitettavasti muistakaan, mitä tässä on tapahtunut. Jota lähdetään tota noin katsomaan, että miten meidän käy. Sieltä siellä seisoo joku, mutta ei sentään. Sitten kun mä muistan, niin taas oikein niinku näppäimiäkin mitä. Meillä oli tää 4-5, aivan meiltä gangsta-ase käytös. Joo, siinä oli vaan 7, meillä löytyy haulikko sitten toisena. Kyllä, eikä meillä mitään muuta. Meillä on 2 granaattia. Ja meillä on 1 hiili. Ja find Ada on meidän tehtävänä. That's a pleasant smell. On. Ja täällä varmasti löytyy adult G:tä kans. Eli tosiaan jo Leonin B:tä. B-skenee pelataan, mistä mulla itse asiassa ei oo niinku järin hyviä muistikuvia. Tuota työkalua meillä ei taida vielä olla, eihän oo. Ei. Niin mä just katson. Joo, sitä meillä ei oo vielä. Tuosta käyttöliittymästä tuli vähän heti toinen kiva flashback, kun mä oon tässä vastikään, niin Resident Evil 7 pelannut striimissä läpi, joka otti tavallaan tämän uuden käyttöliittymän käyttöön, mutta kyllä tässä niinku kakkosen remakeissa ja kolmosen remakeissa se on vaan niin paljon hiotumpi tuo UI, mitä siinä 7:ssa, niin huomattavasti kivempi käyttää kyllä tätä. Toivottavasti kun vähän hyökkää takapäin tässä vaiheessa. I sure hope so. Oh my god. Okei, eli me tullaan tätä kautta tänne. Anteeksi tosiaan vähän räkääniä, mutta vähän räkän. Tullaan tätä kautta tänne tosiaan, joo. Ja kuten tota noin, niin maininnutkin, niin tätä second runi, niin, eli tää B-skenä, niin tämä on yli kerran pelannut läpi. Muistikuvia ei juurikaan oikein ole. Sieltä löytyy kasettetape. Ui saatana, siinä oli zombi. Tervassa zombi. John B. Helppo kritikaali siihen kuule. Heti yksi pois päiviltä.
Sir, you okay? Olispa taskulamppu aina. Olispa tasku. Me tullaan tänne tätä kautta. Aivan joo, tää on tää. Okei, mikä täällä on tilanne? Siellä on joku dude. Siellä on joku dude vaan, tiiätsä, niinku, joo joo. Meillä sitä pikkuavaintakaan vielä, okei. Joo, ei. Pakko katsoa tää tilanne, eli me tullaan tuolta tonne, mut se ei näytä tosta eteenpäin. Joo. Okei, tuo menee tonne. Tuo todennäköisesti on auki tuo. Me saadaan... Sä tuut nouseen siitä, etkö tuu. Täällä meillä on panoksia. Meillä on aika hyvä määrä panoksia. Siinä on tuo ruukki. Musta vähän tuntuu, että meidän täytyy. Mä oon ton mukaan tosta ja mä menen tänne. Halo? Mistä helvetti sä sinne putos? Se on lukos. I've made terrible mistake. Pyydän mä takaisin sinne. Eli me joudutaan mennä sinne. Anna krittee. Anna krittee meille. Nouseks sä todennäköisesti tuut nouseen siitä. Me ei taideta tonne päästä, koska se vaatii sen avaimen, joten mä ammun sua kerran päähän ja juoksen ohi susta. Sen mä teen. Siellä on puu. Okei. That's good. Sä tuut varmaan tänne. Nyt täällä mitään muuta missään. Ei oo, okei. Okei. Ei täälläkään oo vissiin, no ei. Tietyllä tapaa, jos me saatais tää yksi tänne, niin se helpottais meidän elämää jonkin verran. Miten tuu vaan? Tuu vaan. No. Juurikin näin. Niin kun me tullaan takaisin tonne, niin siellä on vähempi väkeä sit. Hele. Täällähän meillä tulee sitten... Joo, tonne me tarvitaan avaa. Yep, I heard you. Pitäis me heittää tuo jopa tonne? Saadaan yks full. Ajatteko tuo onkin kätevä? Kätevä tota noin liikuttaa tota... Noita itemejä tässä. Okei, mites tää nyt toimii? Ootsä tulossa siellä? Uskallanko mä juosta? Mä juoksen. No, I just run. En päässyt ohi mukaan. Okei. Ota naatti. Mä en tykkää teistä ollenkaan. Ja pinkasen ohi. What the hell? What the? Mä en noista adulteista tykkää yhtään. Mä en niistä tykkää yhtään, mä sanon suoraan. Mä sanon sen suoraan. Ota siin! Hele. Cable car. Eli siinä me jotain mennä. Interesting. Mä enkään nyt tykännyt tosta Leonin. Tosiaan kun se reagoi noihin asioihin silleen niinku tosi jotenkin randomista. Tällainen älytön monsteri hyökkää kimppuun jostain se vaan. What the? Son of a bitch. Eli? Siis miksi tää on tyhjä tää huone? Eihän tää voi olla tyhjä tää huone. Eikä tää yks peli vaikeampia huoneita? Oikeesti. Mulle ladattu tää on. One of the hardest rooms in the game. In the videos game. Where'd she go? Copy of emails to Umbrella HQ. Director Owens, there are alarms going off all over Nest. I don't know what's going on, but I can hear gunfire and I can't reach my section chief. We're trapped. Please help, send help, Asaf. Director Owens, the situation here is dire. Nest has been contaminated with the virus. It's unbelievable. The failsafe system didn't activate at all.
is this work of outsider. I can't imagine who else could it could be. But why? Meyer and Kim are dead. I can stop coughing. Why won't you answer me? Director Owens, you. It was you all. Director Owens, kun petti kaiken. Mikähän tän koodi on? Mä oon aika varma, sen saa siitä jatsi tota noin, niin. Mä koitan randomilla S, koska sehän oli joku San Fran, ei se oo. Fuck. Mä ajattelin, että se suff. Ei ollut onneksi. Sen saa siitä sieltä yhdestä huoneesta, missä oli se jatsi ilmoitus, musikaali, musiikki, festari tapahtuma. Niin on. I like the sound of that. No, en kyllä todellakaan. Come on. Ada. Oh god. I'm coming, Ada. Todellakin on tulossa. Heti kun mä löydän täältä itteni jonnekin. Ja... Löydän itteni jonnekin, sen tallennuspiste, joku tallentaa. Sewer Company pamphletti, voi tää on kyllä maailman tyypäinen. Greetings from CEO, thank you for interesting nights construction company. Over the past 20 years, we have been honored to work on the sewer system of some of our country's greatest cities, while never losing sight of two core principles of playfulness and superior industrial design. At the KCC, we believe that just because our work's subterranean doesn't mean our design have to be subpar. More refined than queen, more polished than knife, and as pleasant as pawn. Our work is to bring the great victory to everyone involved. Joo. Maailman typerin firma. Maailman typerin firma. Katsotaan tokaset. Hauskat kotivideot. Kirkpatrick. Sellainen. The virus. Virus. How did those rats spread it? Joo. Ja eikö Adult Geto nimenomaan, eikö ne ole niitä rottia? Täh. Mä aika varma, mä laitan ton muistiin. Se voi tuhota, mä laitan sen muisti. Saadaan kotona katsoa sitä joskus. Ja sun päästään täältä kotiin. Maailman typerin pusle. Ihan oikeesti. Maailman typerin pusle. Ja maailman vaikein pusle. Ja sit kun se on vielä second runissa, se on vielä niinku toisella tapaa, mitä siinä ekalla runilla. Harmittaa jo valmiiksi kyllä tää. Napataan kuule kartta sieltä. Onko täällä mukaan jotain vielä? Musta tuntuu, että se sanoo vaan noista tota noin, niin, koska noita näitä on kerättävänä täällä, niin se sanoo sen takia tää pysyy punaisena tää kartta. Eikö ookin näin? Unlocking the U area door. I lost the thing that tells you how to unlock the door of the U area during the last mad dash of transfer. I know you have stick one block into each terminal, but if anyone remembers the block, which block goes to which, please and per pal and share the posing board. Sieltä löytyy joku ohjeet. Aivan typer. Tuon pelin vaikeampuus. Mä en tuu ikinä saamaan sitä läpi, mä sanon sen suoraan. Ei joudun sanomaan se suoraan. Mä vitsailin ekalla runilla, että se on pelin vaikein puzzle, mutta tällä toisella kertaa se pitää siis paikkaan, että se on oikeesti pelin vaikein puzzle. Enkä mä vaan ymmärrä siitä. Olikohan tuolla kassakaapissa mitä tällä kertaa? Kun mun mielestä siellä oli tota... Clairella se oli aika sellainen turhake. Siitä saadaan tuo tool. Examine. T-bar valve handle. Se oli mun mielestä aika sellainen turhake tuossa. Claire's notes. Leo!
I have to take a little detour to help this girl I found. If I don't save her, I hate to think what might happen. You go ahead. You go on ahead. You're almost out of the city now. Don't worry about me. I'll make it out. Promise. Claire. Selvä. Hyvää työtä, Claire. Meanwhile. Delivery receipt. The item below has been delivered to the location specified in your order. Heat resistant safe 1. The combination is written on the side of the safe in chalk. Please remember to erase it before you use the safe. Se on kyllä sellainen hyvä vinkki, joka kannattaa. Ja tänne me ei päästä avaamaan jo sen avain. No selvä, selvä. Selvä, selvä sitten. Ei ota siitä vielä. Pitäisikö me jopa katsoa, mitä tuolta löytyy second runissa, kun mä en ole ihan varma. Se on siis fakta, että tuo nousee henkiin tosta. Mut jos meillä on... Vai nouseeko vasta, kun me otetaan tuo? Se muuten näyttää vähän sieltä Resident Evil 1 zombilta. Ekalt zombilta. 2.12.8. Okei! Se oli haulikkoon. Gunshot stuck. Kompineessa heti, niin sä oot kuule kunnon huliko itellä. Ja mun mielestä edelleen pysyt maassa. Jos sä otat ton, niin se nousee siihen. Nice. Eli? Pitäisikö me vaan ampua nää tyypit? Mä kritin. Give me a crit. Mä pärjäisin yhdenkaan kyllä. Mä oon sun haulikon naama. God, give me strength. Kiitos. Nice. Onko täällä yksi vielä? No onhan täällä yksi vielä. Aina on yksi vielä. There's always one more. Kombainaan nuo kyllä. Siellä jotain. Nousiks se ylös? No nyt se nousi. No nyt se nousi ylös. Mun mielestä siis, mä oon vähän sitä mieltä, että jos tosiaan ollaan tuhlattu panoksia johonkin, niin sitä täytyy hoitaa loppuun asti. Kun mä oon vähän sitä mieltä. Toki niinku ehkä jos saa mut kerran. Ammut kerran silleen, että sä pääset ohi siitä. Okei, sä oot varmaan kuollut ehkä nyt. Mä en muista yhtään, miten tää peli toimi. Toki ne ois voinut jekuttaa tänne. Ne ois voinut jekuttaa kyllä tänne kans. Kaksi naattia, joo. Naatteja me tullaan kyllä tarviin, koska meillä on pelin pasken alue edes. Se on vaan hirveen huono. Se on surkia alue. Kaikki tietää sen. Vedä vivi. Liu! Liu! Yes, eli me päästään tänne. Kannattaako me mennä tonne eka vai kannattaako me hoitaa tuo? Sillä workroom lift. Me päästään sieltä sinne ylös, joo. Ehkä me hoidetaan se. Koska adult G-hän on tuossa meidän vasemmalla, eikö? Joo, mennään tonne oikein. I hope so. Onko käynyt tällaiset? Eikö se tulee sieltä? Fuck! Let me go! Ah! Jus! Herranjumala. Niin me päästään täältä sinne huoneeseen, missä on se hissi, mistä me päästään sinne käytävälle, missä on se, ja me saadaan sieltä se avain ehkä, millä me päästään niihin pariin pikkuhuoneeseen. Jotenkin näin mä sen laskeskelisin. Ja sieltä tuli haulikkoon panoksi. Sure hope this isn't Chris's shotgun. Ja nyt se on done. Tää alue on done. Ja tää jätkä mako tässä. Näinhän se menikin. Näinhän se menikin. Tätä patei, kutei. Siellä on filmirulla, siellä on pouch.
Hiding place. It's really powerful. Pitäisikö mä jopa hoitaa tää jätkä? Herranjumala. Herranjumala, mä muttiin ohjaa vaikka mitä. Nyt kuole! Kiitos. Okei. Okay. Se helpottaa meidän elämää nyt jonkin verran, kun se ei tuu täältä niska. Kato, se aivo jäi siihen. Oh my god. What the? Ai, saatana. Se oli siinä! Se oli siinä! Oot sä kuollut? Sä oot ehkä kuollut. Eikö nyt täältä päästä takas nyt tota noin, niin... Ei saatu sitä avainta vielä. Mistä se avaimessa on? Sen saa sieltä! Voi, mä oisin voinut käydä hakea se samalla, mutta ois päästä poliisilaitoksella takas. On ihan hakea se. Miten se oli niin nopeeta pois sieltä? How in the... Otanko me tuo itseasiassa? Come on! Älä ota mitään, et sä tarvi mitään. Mä jäin kiinni tohon vitun lamppuun. Mun täytyy tappaa, sit mua vituttaa. Tuo mies mua harmittaa. Mä jäin kiinni tohon lamppuun. Minkä vuoksi siitä ei tullut mitään. Mä löin sut vielä takaisin. Koska tota... Täältä me tultiin tänne, joo. Täältä me tultiin. Joo. Ja tämähän ei vie nyt oikein niinku mihinkään. Tää vie ton. Me päästään sieltä ton. Vai päästäänkö? Siellä on joku juttu. Onko se rikki? Mä en oo ihan varma. Mä käyn kattoo. Täällähän ei ehkä pitäis olla ketään. Paitsi te. Miksi te ootte täällä? Onko te kauan ollut täällä? Mä kuulen mun oikealtakin jotain. Okei. Leave me alone! Ah, sä olet siinä vielä. Mistä se tuli siihen tullut? Herranjumala. Oh, mä olinkin ihan varma, että mä kuulin kolme tyyppiä täällä ja sit kaksi vaan tuli ees. Hirveet psykoosit, et missä se kolmas on. Mä meen. Nähdään. Ja tää tulee tän nais. Nice. Tää on just niinku mä tän suunnittelinkin. Just as I planned. Paljon me tarvitaan, meillä itse asiassa on inventoria. Meillä on kaikki muuten, joo. Voidaan discardaa tuo heti. Se oli hyvä. Meillä on mag-ammo 200 lasta. Mä en yhtään muista. Oliko haulikko sitten, kun tää ja tota, no niin perus, niin siitä tuli haulikko. Oliko näin? Me saadaan tästä tää. Jos mä olisin tän käynyt hakemassa niinku alun perinkin, niin me oltais saatu heti katsottua nuo huoneet tosta pois. Älä kompaina näitä mihinkään kuin examin. Se on Sewer's Key. Voi shakki firma. Koska siis tämähän nyt on taas jälleen kerran. Pitäisikö me jopa hoitaa tää? Paljon meillä on tilaa? Meillä on 4 slottia. Sieltä tulee 2 pluginia. Sieltä tulee ase. Sieltä tulee green herb. Todennäköisesti me kuollaan tossa matkalla. Pitäisikö meidän jumalauta tehdä se? Pitäisikö meidän tehdä se? Olisiko se tässä ja nyt? Anteeksi. Tää tulee tän. Okei. Okay. Pitäisikö mennä? Tehdään se nyt. It has to be done. Pitäisikö me ottaa tuo vihreä herbi? Niinku tossa alhaalla. Koska meillä on 2 full healia. Yhdessä jopa tuo shieldi. Minkä mä voisin periaatteessa, jos me otetaan hittiä, niin mä voisin ottaa sen tässä. Tai ehkä mä säästän ton. Joo, okei. Okay. I really hate this. Tää on kyllä superikävä paikka. Mä en tää. Älä viiti tulla sieltä. Oh my god, what the hell was that? What the?
Oh my, what the hell? Oh my god. Wow. Siis tää on tää pelin bullshit, mikä tää on täs niinku tää. Kyllä tänä ei tässä on kaikki. Homma täältä, en mä oon sieltä. Just näin. Just näin. Kyllä te näitte kaikki tän pelin bullshitin. What the? Kun tavallaan just tuo, että sä stunnaat kaverin ja se ei anna sulle mitään rakoa päästä siitä mihinkään kuitenkaan. Ja se kerkee ottaa sut uudestaan otteeseen. Se on se bullshit, minkä kanssa me eletään tää. Aha, missä vaiheessa oksen sit ollu sen pihalla? Älä muuten loppuu parissa. Nyt jos se itse asiassa oksentaa, niin mä kerkeen juosta tästä. Nice. Elä puukkua laita, no puukko meni. Se oli reaktio, mutta ei voi mitään. Huikee, että se puukon kiiä, siis... Joo, siis mä rakastan tän peli yli kaiken, mutta mun mielestä tuo on ihan super syvää bullshittia, että niin kun... Tässä on self-defense-itemeitä, jotka ei sinänsä niinku auta sua mihinkään tilanteeseen. Mistä Raguun? Sä löyt puukon kaveri rintaa ja se melkein pääsee tappamaan uudestaan. Mitä helvettiä siellä tapahtuu? Sä heität 2 granaattia yhteen kaveriin. Ja jostain syystä se kuitenkin... Jostain syystä se kuitenkin saa sut kiinni vielä. Perseestä. Ei mitään muuta kuin perseestä. Mä sanon teille. Siellä on. Se on liekehetion. The fuck? Okei. Okay. Mistä tää hoituu? Mites tää hoituu? Mä heitän ton kyytiin. Mä lyön sen tänne. Enkä lyökki. Älä examina. No siitä tuli queen. Kyllä me tiedettiin. Kyllä me tiedettiin se, että se on queen. Laitan se sinne. Näikö se? Se oikein niinku hyppäs. Pitäisikö me ottaa tää nyt kertaheitolla? Mulla loppuu panokset. Panokset pistooliin valitettavasti. Ne on 10 kutia enää. Kynmenenee kutia enää, mikä on aika vähän. Se on aika ikävästi. Täältä löytyy... Täällä kombaina, kun examine. Se on King Block. Päästään sieltä tänne. Niin, täällä oli toinen tyyppi! Mistä helvetti sä oot tänne tullut? Ammu sutkin, koska mua pelottaa. Mä telotin sut takaapäin. Se ei ikinä nähnyt, mikä siihen tuli. Sitä ei ikinä sattunut. Se on se juttu. Mä löin tähän King Blukin. Päästä hakee liekin. Liekin heitin. Chemical flame drawer. Nice. Se menee 4 tietenkin. Okei. Okay. Saanko mä sieltäkin vaihtaa, että se olisi mun 3. Shortcut. 3. Kiitos. Kiitos. Mä saan tää auki. Jei. Ja tota noin niin... Tää on tuo. Tää on tuo. Lyödään se tonne. Lyödään se tonne. Otan tuo. Ja otetaan tää. Fuck, siinä ei jonnekin tavara. Se on sininen kas. Missä se on sininen kas?
Siis siellä, okei. Okay. Selvä homma. Now I've done it. Siellä on aina vaan tavaraa, mitä helvettä? Mitä täällä mukaan löytyy jostain? Koska jos täällä on esim. Pistolin panoksia, mä mielelläni ottaisin. Mä super mielelläni ottaisin. Käydään katsoa vielä tuon yläkerta, onko siellä kaikki ok? Pitääkö meidän kombainaa tuo ton? Ehkä tähän näitä full healeja nyt tänne sitten. Ihan tuon yläkerran vielä kattoo sille kokonaan. Eihän me päästä sinne, kun siellä on niin... Voin tästä nähdä, kun siellä on jotain elinparasta. Siis mitä täällä muka on vielä, jos täällä on jotain? Siellä ei kyllä mun mielestä mitään. Aika varma, että peli huijaa. Stop cheating. Siellä ei mitään. Ei se mitään. En mä tiedä. Mä lähden pois täältä. Aa niin se... Voi että. Olinpa mä typerä sanon noista plugineista tottakai joo. Joo, mehän mä nyt olettanut sitä, että se laskee ne mukaan siihen. Mä ajattelin, että sille, no niin. Use the plugs to open the door. I just can't do it. Okei. Okay. Oh, mitä sä oot? Osaako nää kiivetä? What the fuck? Osaako nää kiivetä? En oo tähän asti osannut kiivetä. Anna mun puukko takasi. Se on mun. Mitä helvettiä? Siistii tietää näin tälleen niinku 8 aamulla, että nää osaa kiivetä nää tyypit. Okei, mä vedän tän armorin päälle, koska mä otan todennäköisesti noita hit. En ota. Mä käytän ton perus. Juokse joku. Just näin. Me vasenta reunaa, toivo parasta. Kaikki on hyvin. Kaikki on paremmin kuin hyvin. Go. Kato, kun sieltä molskahtaa. Yes, kiipee ylös. Niin se on tässä. Älä käytä puukkoa, voi vittu. Käytin puukkoa. Tuo oli vielä tää Peeranin erikoisuus, että siinä on tuo yksi tyyppi. Mä niin vihaan tätä aluetta. Mun ei ikinä enää tarvi tässä videopelissä tulla tänne alueelle. Koska mä vihaan sitä. Ällöttävää. Lähden pois. Paljon meillä on tilaa? Meillä on... Pitäisikö mä lähteä sinne poliisilaitokselle käymään sitten? Mä tuo pistooli määräkä. Perseen reikä. Mä valitettavasti joudun käyttää teihin noita panoksia kyllä, mutta... Ja eikö yksi oo täällä? Tiputinko mä yhden tän? Okei, me päästään tuolta workroom liftiin ja sinnehän meidän täytyy mennä, kyllä. Ja eikö täällä... Voi luoja, onhan siellä. Sielläkin. Kai sielläkin. Eikö tässä joku sellainen kikka, että sä niinku ammut niitä näin? Sitten triggeröityy. Ja tossa välissä sun pitäis... En pääse mitenkään. Joo, en pääse mitenkään. Onko se oksentaa, että päästään? Joo. Nyt Leoni lopeta. I can't breathe! Kiva syödä niinku nää tällainen tähän niinku. Eikä täällä pelkkää? No ei täällä pelkkää sinistä. Syödään sitten full healin. Eihän tässä on muuta vaihtoehto. Tossakin just äsken mä painoin niinku S:ää, että juokset taaksepäin, mutta koska sen täytyy tehdä se animaatio, niin se jostain syystä lähti niinku tavallaan. Kyllä se nyt taas kääntyy täysin, mutta se teki noin. Mä vihaan noita adultkeja. Mä vihaan. Mä en tee mitään muuta kuin vihaan niitä.
Mä vihaan sua. Jesus. Onko mä nyt ottaa? Eikö mä mene eka käymään tuo? Mä menen eka käymään täällä, vaan todetakseni, että täällä ei ole mitään. Absolutely nothing. Paitsi gunpowder. Mä itseasiassa joudutaan varmaan tekemään kyllä. Paitsi siinä on kaksi. Niin, mä mietin, että tarvitaan pistoolin kyllä. Tarvitaan pistooli. Mulla ei taida olla repussakaan. Repussakaan tota noin Hyvästi. Murskaannut sinne kattoon. Evil plan. Perus gunpowders. Basic, katso sinne basic gunpowders. Nyt me otan kyllä tekemään tämän discardan tuo. Ja tota me kombainetaan nuo, että me saadaan ihan perus. No 9 millisen. Voi vittu. 9 millisen. No 9 millisen. Mä en muistanut, että tässä on tää, että Leonilla on kaksi asetta. Ne on 4-5. Well, fuck me in the ass and call me Billy. Siinä se on. Se on S, Z, F, Jazz. Mä muistin, että se oli joku Jazz something. Mä vähän harmittaa kyllä. Toki meillä on se Matilda, mikä on myös mun mielestä päivitetty, mikä on ihan niinku kiva, mistä mä kyllä tykkään enempi mitä tästä 4-5-osasta, ihan vaan tämän niinku tähtäystyylin takia. Me ei tarvita mitään gangsta shittia, mutta jostain syystä nämä panokset, mitä tää peli meille tarjoaa, niin ne on aina 4-5-osia. Ja kyllä se taitaa vissiin niinku aseena olla parempi. Magnum rounds. Se taitaa aseena mun mielestä olla. Mä en tiedä, onko sinne critti chance tyyliin parempi tai jotain vastaavaa, mutta se jotenkin se Matilda on vaan silleen niinku käytettävyydeltään mun mielestä kivempi. Paljon kivempi. Nää me ollaan saatu. Joo. Kai mä otan. Me ei tarvita sitä enää. Okei, me ollaan nää. Niin. Mitähän sieltä löytyy? Tää me ollaan mun mielestä käyty, eikö ookin joo. Ja nyt mä muistin silleen niinku toisin kuin Clairella. Eikö meillä taida vissi olla vielä Mr. X? Mä en ole varma, onko se täällä nyt. Mä oon sinne fiilis, että se on täällä, koska mihinkään muualle se menis. Ei sillä ole kotiin, missä ollut. Sehän asuu poliisilaitoksella. Sehän asuu täällä. Mitä plugit sinne, me ei niitä tarvita, me ei noita tarvita, mä en tarvi noita, enkä noita, ton me jätän tonne. Saat olla siinä. Meillä on aika hyvä määrä miksediä, no siis, no niin, onhan meillä ihan hyvä määrä juttuja kyllä. Siellä on lisää, meillä on 13 mag-ammoa. On hyvä määrä noita, meillä on perus gunpowdereet myös. Aika hyvä määrä, meillä on Lightning Hawk. Meillä on nyt jo saatu se, meillä on Samurai Edge, meillä on Matilda. Should I take the Matilda? Koska faktahan on, että me ei enää saada. Me ei enää saada kyllä tota noin niin tältä alueelta 4-5 pateen, koska me ollaan kerätty kaikki. Ja meillä on kaksi lippaallista. Ja meillä on aika paljon gunpowderia, että me saatais 9 milliseen aika hyvin sieltä. Sitten taas kun tulee uusi alue, niin musta tuntuu, että siellä sitten on taas... Siellä sitten on taas varmaan 4-5 taas. Kun mä en hirveen oikein tykkää tosta, että se lajittelee nämä meidän tutanoni panokset tälleen. Oh god. It's Marvin. Mä menen käymään kattoon tuon filmirulla. Onko se mulla mukana? Oh. Jos me saadaan siitä se älä mene sieltä. Niin kauan kun sä et mene tuolta, niin tuo tyyppi ei ikinä herää. Se nukkuu koko pelin.
Se vaan venää sitä hetkeä. Hetkeä tai koskaan tullut. Täällä käytävillä ei ole ketä. Te olette kaikki kuolleita jo. Mä oon tappanut teidät edellisessä elämässä. Ja tää se oli vaan saade. Se oli vain saade. Use. Joo. Eli täältä me päästään tonne veskerihuoneeseen ja me päästään tuolta tonne toiseen huoneeseen. Joo, käydään hoitaa ne nyt tässä pois. Tässä pois sitten. Onko meillä muuten heltti? Meillä on yksi tuo full heltti. Mä voisin ehkä ton, koska täällä ei oo... Mä voisin vaihtaa sen periaatteessa niin kun... Voisin vaihtaa sen periaatteessa tällaiseen niinku perus... Ehkä mä ton... Eikä meillä on muuta kuin tällaisia niinku ihan full hiilejä. Armor shield hiilejä. Ei vissi. Mä luotan itteeni sen verran, että mä otan yhden vihreän vaan mukaan. Mulla on niin vahva fiilis omasta tekemisestä, niin että pelkällä vihreällä mennään. Oikeesti mulla on mitään haju, mitä mä näin. Ha! Puukko! Anna tänne. Voi vaan viedä meidän puu. Ja mä nyt en halua koputtaa mitään, siis niinku yhtään mitään, mutta ainakaan mä en niinku kuule täältä. Ainakaan mä en kuule. Oho. X:n askeleet. Koska Clairellahan se kuolee sinne hissiskeneen. Birkin tappaa sen. Mut mun mielestä se ei oo kuollut tässä kyllä. Eli... Nopeata käyn kattomassa, mitä täältä löytyy. Sieltä löytyy. It's a wooden box. Sieltä löytyy myös. Niin tossa ei tosiaan ollut, joo. Joo, Rising Rook. Kyllähän se pitää katsoa tässäkin pelailussa. Tossa tosiaan ei ollut niinku promptia. Promptia siihen, että tota noin, pick it up. Lightning Hawk, red dot. Nice. Kai se kelpaa. Tämä valitaan aina. Ja tää on, on, joo. Libraryissa on vielä jotain. Musta tuntuu, että siellä on tyyli joku zombi, kello on puukko. Puukko rinnas. Sen mä niinku uskon, että se on se name of the game. Mihin se on mennyt se likkeri täällä? Tonne me ollaan käyty, joo. Eikö? Kyllä, se on tyhjä. Onko täällä zombie? Eli? Mä en muista yhtään, mihin mä oon jättänyt nää tyypit tänne tosiaan. No, ja oliko täällä portaikos sompeen? On, täällä on tää ryömimä. Joo joo. Ja siellä on kaksi. Joo, meidän täytyy käy... Mä käyn nyt hakee. Mun mielestä siellä, siis jos siellä viimeksi oli Spark Blue Gate tyyli, tai siihen Shockerin, Spark Shock Blue Bunker aseeseen ja panoksiin, niin mulla on jotenkin sinne fiilis täällä Flamer Fueliin nyt sitten, mutta joo, musta tuntuu, että Flameri saattaa muutenkin ehkä aseen olla parempi. No en mä tiedä, olisikaan, että en mä tiedä. Mä vaikin oppinut käyttää sitä. Sir, you stay there. Se ikinä kuule mua, kun ei tuu mitään askelään. Kyllä sit tullu. Joo, sulla Flamer Fueli. No joo. I'll take it. Flameri voi olla hyvä sen laboratoriossa, kun se on niitä kasvityyppejä. Musta tuntuu, että tuo liekinheti saattaa toimia niissä ihan kivasti. Kukaan ei tuu täällä käytävällä mua vastaan. Nytkö tää on niinku aika pitkälti clear? Musta tuntuu, että tää on aika pitkälti clear, eli me voitais tavallaan lähteä vaikka jopa niinku... pois täältä. Tekemään Spark Plugi. Eikö se... Miks mä puhun koko ajan Spark Plugista? Miks sä oot siinä? Okei, okay, jos mä juoksen tuolta, mä kierrän tuolta, mä menen tonne, missä toinen. Fuck, se näkin. Ei haittaa, se meni just niin kuin mä suunnittelin.
Juuri näin mä sen suunnittelin. Marvin, ei! God damn it. What the? Sen. Come on, over. Okei. Okay. Meillä on 15 minuuttia about teralla aikaa. Mulla rupeaa työkki kohta alkamaan. Alkaa kohta työkki. Mut me varmaan keretään tekemään se shakkipusle, joka on aivan peräröörist. Se on aivan hirveä. Mä todennäköisesti en tuu pääsen sitä taaskaan läpi. Koska mulla on taas jotenkin sellainen muistikuva, että siinä ei ole mitään logiikkaa. AKA olen suolainen, kun en keksi asioita. Mut kun siinä Claire Aassa se on jotenkin niinku, sen mä jopa silleen se, tai niinku Aaskenessä yleensäkin, niin sen mä silleen niinku semisti muista, mut tätä mä en kyllä. Eli. Okei, mikä reitti olisi kaikista helpoin sinne? Mennään tuolta tonne alas. Mä ehkä menen tuolta alhaalta. Tuntuu tää alareitti saattaisi olla ehkä helpompi. Ehkä. Koska tää tulee tänne ja tota. Se on vaan tonne. Ja täällä oli zombeja, eikö ookki? Ja zombit on mun mielestä aina parempia mitä adult geet. Aikuiset gangsta. Käykö tulee sieltä 20 fps sekunnissa. Ne rullaa kuin mikkäkin nostalgia. Okei. Okay, I'm fine with that. No, I'm fine. No. Kyllä. Okei. Okay. Joo. Joo. Okei. Okay. I'll take it. Speedrun. Mä en tiedä, toimiiko tuo Cautionsilla. Leoni vissi ei ole kyllä nopeampi. Clairehan aina pelataan Cautionsilla. Koska se on pikkasen nopeampi silloin. Mun mielestä Leoni ei taita. Täällä ei pitäisi olla ihan ketään. Mä oon tappanut kaikki. I've killed them all. Täällä on porras täynnä ruumiit. Ei mitään hätää. Sä nukut siellä niin kuin sun pitääkin nukkua. Meillä jää ensi jakso on sitten Birkin taistelu. Mua se vähän jännittää kans, koska meillä on hirveästi... Toki meillä on Magnumia. Okei. Onko meillä kaikki? Noin. Okei. Okay. Joo, selvä. Selvä. Ota heti kaikki itselleni. Mä saan rauhassa miettiä tätä tilannetta. Tässä menee aika. Siinä on Night Blue, siinä on Pawn Eagles, Bishop ja siinä on Pawn. Pawn. Okei. Okay. The Rooks next to the King. A good knight, but not facing the queen. The king ain't next to the queen, but facing the knight, right at the end. And the knight ain't where the case marking says. What the? Elikkä, torni on ratsun vieressä, mutta ei kuningattaren vastapäätä. Kuningas ei ole kuningattaren vieressä, mutta se on ratsun vastapäät, jossain päässä, right at the end. Ja ratsu ei ole siellä, missä sen markkinki se sanoo. Eli ratsu on kuningasta vastapäätä, mutta ei siellä, missä se sanoo. Se sanoo, että siinä on ratsu, jos se on sitten niinku at the end.
king ain't next to the... the king ain't next to the queen, but facing the knight right at the end. And the knight ain't where the case marking says. Mutta onko sitten pawn siellä kuitenkin? Onko nää periaatteessa siellä, mikä... Niinku pawn esimerkiksi on siellä, missä se sanoo olevansa. Ei se voi olla. Mä mietin, että at the end. Silloinhan tyyliin siis, jos ratsu on tässä, niin kuningas on silloin täällä. Ja josko kuningatar tyyliin tossa. Ja ruukki olisi silloin tossa. Koitanpa sitä. Jos mä laitan tohon ruukin. Mä löin tähän kuningattaren. Mä löin tähän kuninkaan. Nyt meni muuten väärin. Ei, tuli pahan. Mä löin tähän ratsun. Ja tota noin, niin näissä kummassakaan mitään tekstejä. Mä löin siihen paani. Nothing happened. Jos mä vaihan näitten paikkaa. Musta tuntuu, että Pavni on kyllä siinä, missä sen pitää olla, koska se on ainut, missä näkyy. Ainut, missä näkyy tota noin, niin... Joo. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Eli Pavni on siinä, missä sen kuuluu olla. Yes. Eli lyödään Pavni siihen. Eli mut. Tähän tulee sitten Mik. Ei tähän mikään kuningas kyllä tuu. Rooks next to the knight. But not facing the queen. Missä queen on? Olisiko se siinä? Well, fuck me in the ass and call me Billy. What the? Rooks next to the knight, but not facing the queen. Nyt se pitää saada tota noin... nyt myös väpätään. Ei, mutta se ei ole siinä, missä sen pitää olla. Se pitäisi olla tossa. Onko se olla keskellä? Sä oot mikä? Sä oot rook. Next to the knight, but not facing the queen. But at the end. Eikö se sano kuitenkin, että se on tota noin, tuo knight on at the end. But facing the knight at the end. And the knight ain't where the case marking says. Joo. Eli jos se on at the end, niin eikö se silloin tarkoita, että se on päässä, päädyssä. Mut voiko se olla, että se on tuolla? Et jos knight on sitten niinku tuolla. Koitanpa sitä sillä. Ja sut pitää examina, koska mä en tiedä mikä sä oot. Nyt mä tiedän, että sä oot Rook Blug. Sä saat edelleen olla siinä, koska sun kuuluu olla niinku siinä. Sä oot tuohon. Okei. Okay. Eli jos mä laitan tää tähän. Se siihen. Koska tämähän on myös at the end, eli se mun mielestä pitää olla niinku omassa kummassa päässä. Se ei voi olla keskellä. Ja ruukkihan oli sun vieressä. Eikö näin? Rooks next to the knight, but not facing the queen. The king ain't next to the queen, but facing the knight. Eli silloin tässä pitää olla kuningas. Ja jos ne ei ole vierekkäin, niin tänne silloin tulee kuningatar. Ja Pavni tulee tähän. 100% oikein. Yes! Sukkes, mä sanon teille ihmiset. Sukkes! Se meni ekalla. Almost there, Ada. Save Ada. Näin. Niin se vaan menee. Ja ensi kerralla me lähdetään pelastaa Ada. Sen mä sanon teille kaikille. Mä oon aina kattoo ton filmi. Mä otin ton filmi, mutta mä en koskaan kattonut sitä. Kyllä te kaikki tiedätte, mitä siellä on. Mä voin editoida tähän sen kuvan. Oh, siellä löytyy Rising Rookie. Se on... Joo. Aika siisti. Oi Albert, sä oletkin. Oi Veskeri, sä oot kyllä sellainen monni. Noin. Kiitos. Otan tuolta tänään tuo...
Lightning Hawk, mä haluan katsoa miltä tää näyttää tää ase, kun mä lyödään se siihen. Nice. Mitä tuo vaikuttaa itseasiassa niinku mihinkään? Me saadaan tollanen spotti tohon vaan, okei. Tuo ilmeisesti oisko tuo tavallaan tuo, miten tuo fokus saa. Niin se olisi pikkasen nopeampi ehkä. Koska mun mielestä silloin kun sä ammut näin, että niinku tavallaan tää versus tää, niin krittichanssi on parempi. Damage saattaa olla parempi. Mä en oo ihan täysin varma. Mulla on sellainen fiilis. I have a hunch. Se, mitä me ensi kerralla tosiaan lähdetään pelaamaan, niin meillä on tosiaan Pirgin taistelu. Mä en varmaan liekin heitän sinne ota. Musta tuntuu, että meistä otan. Musta tuntuu, että me varmaan vetään Matilda mukaan tällä kertaa. Haulikko ja Matilda. Onko meillä granaatteja tai mitään sellaisia? Arvakkaa onko. Ei oo. Sieltä me saadaan kyllä. Meillä on puukku. Joo, eikö me varmaan saada jollain tavalla ladattua meidän setti. Pitäisikö me itseasiassa ottaa jopa niinku valmiiksi? Me otan sut helvettiin. Me otetaan Matilda tilalle. Me otetaan handgun ammo. Pitäisikö me jopa itseasiassa tehdä niinku yksi handgun ammo setti vielä? Ja pitäisikö meidän jopa tehdä hulikkoa ehkä lisää? Me voidaan noit jopa säästää sitten. Ja pitäisikö meidän ottaa yksi maksi mukaan. Vielä tohon vihreän lisäksi. Mehän ollaan caution, eikö ole? Todellakin ollaan, koska me ei pelät. Niin me tehdään noin ja noin. Combine nuo. Joo. Yes. Mua häiritsee tää hirveästi, että näin me. Jos me tehdään noin, me tehdään noin. Siirretään tuo ton. Voi olla, että ton tohon, tuo tohon ja tuo tohon. Nyt se on mun mielestä aika hyvän näkön. Paitsi, miksi pistooli on nelosessa. I hate this. Short cutter. 2, yes. Yes. Näin. Eli meillä on Matilda siinä. Piu, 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 piu. Se on ihan hyvä. Meillä on hulikko. Se on ihan hyvä. Joo. Mä uskon näillä seteillä me lähdetään varmaan ensi kertaa sitten tykittelemään. Vedetään nyt saveä tähän vielä, ei sekään unohdu. Me vedän siihen päälle. Eikä vedäkin. Mikä tää on? Sewers, Watergate, find Ada. Onko tää mun tallennus? Mitä nää tallennukset? Mitä tallennusta mä oon ottanut viimeksi? 16.02, 21.25. Tää on kyllä uuden. Tää mä tallennan tohon. Tää mä tallennan siihen. Yes, näin se menee. Mut hei, kuulkaas, joo, kiitoksia. Teille kaikille oikein paljon seurasta. Ensi kerran kun pelaillaan tätä videopeliä, niin lähdetään pelastamaan Ada. Meillä on Birgin taistelu ja meillä alkaa meidän viimeinen segmentti, eli laboratori. Eiköhän sekin mene ihan semisutjakkaasti. Tai sitten ei. Mä tykkään, että Leonilla on käsiraudat vielä mukana, ihan kyllä valmis pidättää jonkun. Se tuntuu, että kaikki täällä on kyllä niin kuin mennyt tavallaan niin kuin past sen, että niitä pidätettäisiin enää tässä vaiheessa, mutta voidaan me koittaa joku laittaa rautoon, jos ei muuten niin Ada ainakin sitten siellä, no joo. Eiköhän se ollut siinä. Mut joo, tällaiset tällä kertaa, ja jättikää ihmeessä kommenttia tosta, että onko laatuun tullut yhtään minkäänlaista parannusta. Mä oon muutamia testejä koittanut, niin kuin vaikka esimerkiksi Dark Soulsin kanssa ladata tonne YouTubeen piilotettuna, ja niissä itse asiassa mun mielestä laatu on ollut kyllä parempi. Mua vähän häiritsee se, että se kesken niin videosarjan joku peli muuttuu niinku 1080p:stä 2K-resoluutioon, mutta saadaan sitä kautta ainakin vähän parempaa laatua ja tulee sellainen fiilis taas, että niinku tekee jotain, kun pääsee renderöimään videoita ja vähän ehkä editoimaan sinne tänne, niin tulee vähän sellainen tekemisen meininki, eikä ole sellainen ihan laiska paska, joka vaan lataa raakasetteen YouTubeen, mutta lähtökohtaisesti niissä on ollut ihan sellainen hyvä laatu kuitenkin. Mut hei, tätä toivottavasti jatketaan tuota pikkaa. Pahoittelut on tullut pitkä tauko tämän kanssa, ja eikä me tää läpi varmasti päästä ensi kertaa. Niin se mennään. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Mun nimi oli Merkuri. Tää oli palanen Resident Evil 2 remake, vaikka tuo remake ei enää tarvi, koska nää on kanonia. Leon B. Second Run skenaario. Ja tämän pariin toivottavasti tullaan palaamaan uudemman kerran tuota pikkaa. Ja muuten oikein loistavat jatkot just sulle sinne. Näkyllään tulevissa videoissa ja striimeissä. Ja sen sellaista se on meikäläisen puolesta. Moi!